Et numeroitahan saadaan kaikenlaisilla vehkeillä ulos. Sehän tiedetään hyvin, että lukuja tulee ja niitä voidaan tulkita monella tavalla. Eli mitä ei voi mitata, sitä ei voi muuttaa, eikä siihen myöskään voi vaikuttaa. Eli tämä on siinä mielessä hyvä lause. Eli mä väitän, että ei oikeasti voi tietää sitä sitten, mitä mittaa, jos ei ymmärrä, mihin se mittaus fysikaalisesti perustuu. En tarkoita sitä, että pitäisi ymmärtää syvällisesti kaikki kaavat ja fysiikka siinä, mutta tietyllä tasolla pitäisi tietää, että mitä mittaa. Eli tämmöinen, jos meillä on huonoa dataa, niin siitä voi syntyä huonoa tiedettä. Ja sitten sitä huonoa tiedettä voidaan myös käyttää tällaisiin päätöksentekoihin, joka ikään kuin perustuu tietoon. Niin kuin nyt nähtiin, että monenlaisia, mitä Tommikin kertoi, niin on useanlaisia tutkimuksia, niin sitä voidaan tehdä erilaisia johtopäätöksiä. No näistä numeroista 167, mitä se meinaa? Se oli semmoinen luku ainakin, mitä toi Henri, useasti mainittu Henri, tässä sanoi, että hän löysi 167 mittaria huoneestaan. Se tarkoittaa sitä, mutta se voi tarkoittaa ihan mitä tahansa. Pistetään siihen perään jotain senttimetriä. Nyt tiedetään, mitä se tarkoittaa. Että se on jonkun pituus. Pistetään siihen p-väliin senttipikometri. Eli tämmöistä tiettyä lukemaa minuutissa. No onko tämä iso lukema? Tarkoittaako, minkälaista liikuntaa tämä tarkoittaa? 167 tapahtumaa minuutissa. No se olisi suurin piirtein tuollainen 3 iskua maahan. Eli reipasta liikuntaa. Mutta mitä tämä tarkoittaa sitten siinä, kun puhutaan kauntista? Tämähän on härintuskin minkään sortin liikuntaa. Eli tämä luku ei itsessään niin kuin tarkoita mitään, tai se on vaikea ymmärtää, jos ei tiedä mihinkään kontekstiin se sijoittuu. Eli numerot on vain numeroita, eräänlaista dataa, ja sitten kun meillä on joku laatu siihen laittaa perään, me saadaan sille jonkinlainen merkitys. Eli se on informaatiota. Tai äskeisen esimerkin valossa, onko se sitä, jos et sä tiedä, mistä on kysymys. Eli siinä mielessä sen kaiken mittauksen, mitä me tehdään, niin pitäisi olla ymmärrettävää. Se pitäisi niin kuin joka ikisen, joka nyt vähänkin tuntee sitä kenttää, niin kuin tajuta, mistä siinä on kysymys. Eli jos meillä on tämmöinen merkityksellinen numero, niin sitä me voidaan ymmärtää ja sille me voidaan perustaa erilaisia toimenpiteitä. Eli tämmöinen merkityksellinen numero voi vaikuttaa sitten, mitä me nyt halutaankin muuttaa. No sitten, jos tarkastellaan insinööri kun olen, niin lähdetään taas tämmöisestä tilanteesta, että energiaahan on maailmankaikkeudessa, sitä meillä on käytettävissä, aika menee eteenpäin koko ajan. Ja sitten meillä on joku massa, se on meidän roppamme, olkoon, ja sitä pitäisi liikuttaa. No miten se sitten liittyy fysiikkaan? Jos liikettä voidaan kuvata, niin sitä voidaan kuvata kiihtyvyydellä, joka on nopeuden muutosaikayksikköä kohti. Nämä on vähän yksinkertaistettuja kaavoja. Sitten nopeus, matka. Mikä matka me edetään sillä nopeudella? Jotta me pystytään liikkumaan, me tarvitaan sitä energiaa. Niin, ja jotta me liikutaan, meidän tarvitsee tehdä työtä. Eli se on sitä voimankäyttöä matkaa kohti. Ja voima taas on puolestaan massa kertaa kiihtyvyys. Eli tätä kautta, jos me ajatellaan, teho myös liittyy tähän voimankäyttöön. Eli jos ajatellaan kiihtyvyyden mittausta, mitä me nyt tässä sitten tulen lopulta päädyn siihen, voitte arvata sen, mihin käytetään, niin sillä periaatteessa saadaan käsitys tästä kentästä aika hyvin, mitä tässä tapahtuu. No, tämähän ei ole kaikki. Tämä olisi puhdasta fysiikkaa, tämmöistä yksinkertaista mekaniikkaa. Mutta sitten, jos me nyt liikkumista ajatellaan, niin olisi tietenkin kiva tietää, missä tämä tapahtuu, mikä on se konteksti, missä tämä liikkuminen tapahtuu. Eli miksi me liikutaan sillä hetkellä, kun me liikutaan. Tai miksi mä nyt seison juuri tässä, kun mä nyt seison. Mittari sitä ei voi tietää. No, mutta sitten on iso joukko kaikkia muita asioita, mitkä niin kuin vaikuttaa sit siihen mitattuun kiihtyvyyden, miten me liikutaan, mikä on se liikuntamuoto, kuinka hyvin sitä osaa suorittaa, sitä kyseistä
sitten maasto, mennäänkö me ylämäkeen, alamäkeen, tasasta, rappusia, kaikki vaikuttaa siihen signaaliin. No säätilakin vaikuttaa, jos on kauhean kuuma, niin se on aika tuskasta edetä, tai vastatuuli. Sitä mittaria ei voi tietää mitenkään, sä pusket samalla lailla eteenpäin, vaikka tuuli on siinä. Sitten koko, ihmisen koko, minkä kokoinen ihminen, minkä ikäinen, siinä tulee nämä subjektiiviset tuntemukset jo sitten, että ikääntyessä kumminkin kunto heikkenee, niin kuin tuossa aamullakin viitattiin, niin tämmöinen huonokuntoinen kokee tämmöisen pienikin tehosen kuormituksen jo rasittavan. Kehon koostumus, sukupuoli, sitten että onko jo aikaisemmin rasittunut ja sitten tämä kunto, mitä nyt tuossa äsken jo sanoin, että kaikki näähän siihen vaikuttaa sitten. Että tässä on monia asioita, mitä pitäisi sitten tiedostaa, kun tarkastellaan tämmöistä mittausta, mutta sillä kiihtyvyyden mittauksella me päästään aika pitkälle tässä tilanteessa. Ja jos nyt sitten katsotaan, miten liikkumista on mitattu perinteisesti, että tuossa on nyt tuolla karkealla tavalla jaettu se, että kuinka me voidaan soveltaa näin perinteisessä mielessä näitä erilaisia mittaustapoja ja sitten mikä on se mittauksen luotettavuus. Nyt sanotaan energiankulutuksen, liikkumisen aiheuttavan energiankulutuksen mittaamiseen. Niin kyselyitä voidaan käyttää isoihin joukkoihin, niistä saadaan sitten tietoa. Katsotaan niistä vähän kohta lisää. Päiväkirjoja voidaan käyttää, mutta näähän kaikki kuvaa tietyllä tavoin ihmisen käyttäytymistä, miten hän tulkitsee sen liikkumisensa. Mutta sitten kun mennään askelmittareihin, me saadaan jo käsitys sitä liikkeestä askeleiden määränä. Sitten jos mennään kiihtyvyysmittareihin, me pystytään mittaamaan sitä liikkumisen aiheuttamaa kiihtyvyyttä. Ja sykemittari, jos otetaan peliin, ja myös jo kiihtyvyysmittareilla onnistuu se, että mitä on se energian kulutus, voidaan estimoida energian kulutusta ja tehoa sen liikkeen aiheuttamaan. No sitten jos me pistetään maskia naamaan tai vastaavia vehkeitä ja liikutaan sen kanssa, niin voidaan määrittää se suora energian kulutus ja liikkumisen keholla aiheuttama rasitus ja teho. Mutta sitähän ei kauhean monelle, täälläkin olisi kaikilla semmoiset naamassa, ne olisi aika kivaa. Alkaisi naama hikoilemaan ja semmoista, että ei sitä pysty tekemään, mutta se on tietenkin se kultainen standardi, referenssi, minkä tätä tehdään. No, me tuota kiihtyvyysmittaria täällä on nyt kehitelty semmoinen kohtapuoliin 10 vuotta siihen liittyviä asioita ja toi yleensä aika korkealle tuonne nurkkaan, niin se tuota suoraan hapenkulutusta ohita, mutta se nyt meni vähän sinne mainosmielessä, jos niin sanotaan. Mutta että sen sovellettavuus isoihin joukkoihin periaatteessa on mahdollista. Ja jos me tällä tavoin pystytään tekemään, me saadaan hyvin paljon informaatiota, mitä tapahtuu ajassa, kuinka tehokasta se liikunta on. Ja mä nyt näytän muutamilla esimerkkeillä, miten se tapahtuu. Eli liikkumisesta, miten se kiihtyvyysmittarilla tehdään. Mutta ensiksi siitä, että saadaan hyvä vertailukohta, niin onnistuu sitä kysymällä. Sitähän tuossa aamulla oli puhetta, että kyselyhän on paljon, mutta niiden niin kuin tyypillisen sisällön, en tiedä kuinka hyvin tässä onnistuu, mutta voisi pelkistää tuolla tavoin, että ajattele tietyn tyyppistä liikkumista, vaikka nyt kestävyysliikuntaa tiettynä ajanjaksona, viime viikkona, viime vuonna, kuluneen 12 kuukauden aikana, kuluneen kuukauden aikana. Niin kuinka monta kertaa sinulle kertyi tietyllä vaikka kohtuukuormitteista liikkumista siinä ajanjaksona? Montako kertaa monenako päivänä? No, se voi muistaa jonkin aikaa taaksepäin, tai jos on hyvin rutinoitunut tapa, niin voi sen muistaa. Ja sitten kuinka paljon käytit aikaa tämän tehoiseen liikkumiseen tällaisena päivänä? Montako tuntia, minuuttia? Sitten kysellään näitä, paljon esimerkiksi kävelit vähintään 10 minuuttia. No, tämä voi tulkita, pitääkö se olla se vähintään 10 minuutin pätkä, jotta se kelpaa tähän vai yhteensä laskettuna. Että siinäkin, miten sen kukin tulkitsee. Tai kauanko istuit tällaisena tyypillisenä päivänä. Esimerkiksi mulla nyt tulee työmatkaan tulee niin 7 minuuttia kävelyä, sitten mä tuun bussilla, sitten tulee 13 minuuttia kävelyä.
ja sama toiseen suuntaan. Onko se 7 minuutin kävelyt, onko ne kelvollisia? Liikuntaa perinteisessä mielessähän ei olisi sitä ollut. Eli mulla olisi tullut se 26 minuuttia kävelyä päivässä, joka nyt ei sitten olisi riittänyt mihinkään suositukseen niihin vanhoihinkaan. Mutta jos nyt tämä 7 minuuttia kelpaisikin, mitä se ei vanhan mukaan olisi kelvannut, niin sitten tulee yli 1,5 tuntia päivässä sitä liikuntaa sitä kautta. Eli tämmöiset kaikki, että miten tulkitsee, jos nyt ajattelee, että kyllä mä nyt tämä 7 minuuttia pyöritän 10, jos olet kauhean rehellinen, no tämä ei ole 10 minuuttia, ei kelpaa. Että tässä on monia vaihtoehtoja. Kyllähän varmaan moni pyöristää sen ylöspäin, mutta kuka näitä muistaa, näitä asioita tarkasti. Eli heitellään karkeasti jotain asioita ylöspäin. No entäs sitten tämä päiväkirja? Että kuinka tarkalla sisällöllä tätä päiväkirjaa ruvetaan tekemään? Eli tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin etenevästi mennään. Että merkitään kaikki liikunta, mitä me tehdään. Mitä tekee, milloin tekee, millä teholla ja kuinka kauan. Niin kuin arvioi sen, millä teholla itse liikkuu. Että sitten täytät sitä päiväkirjaa tämän mukaan, niin kuinka se innostaisi sen tekeminen? Millä tarkkuudella te tekisitte sitä? Meneekö se 10 minuuttia, eikä ei tarvitse kelvata tähänkään? Varttituntikin on aika karmeita. Jos rupeat oikeasti miettimään sitä, että miten sä sen täytät. Ja näihin vastauksiin sitten vaikuttaa ikä, sukupuoli, kehonpaino ja kunto vielä. Että mitenkään tulkita, tuossa on ihan hauskoja esimerkkejä. Me julkaistiin tuosta Terveys 2011 tutkimuksesta. Liikemittarilla ja päiväkirjalla tehdyt niin kohtuukuormitteisen liikunnan määrä minuutteina päivässä, niin nähdään, että tuo liikemittari mittaa enemmän sitä liikettä kuin tämä päiväkirja. Eli sinne merkitään vähemmän, mikä nyt aamustakin varmaan tuli jo selville. No sitten tuossa on sama juttu jaettu tuon lihavuuden tai ylipainon ja normaalipainon suhteen, niin normaali ja ylipainoiset saa mittareilla enemmän, mutta toi on aika mielenkiintoinen toi, että kellä on PM yli 30, niin heillä on suurin piirtein sama tulos keskimäärin. Eli tarkoittaako tämä nyt sitä, että lihavat ihmiset ei tee juurikaan mitään muuta kuin mitä ne merkkaa siihen? Aika rehellinen. Niin, juuri. Kumpi näin. Mutta tietenkin mittari on totuus. Se on mitannut sen liikkeelle ja sitten on laitettu koiran selkeä. Sitäkään te ei taas sitten tiedetä. Ja sama sitten fyysisen kunnon, eli siinä on myös selkeästi, että mittariin tulee enemmän sitä liikettä, mutta sitä, mitä alempi, heikompi kunto on, niin sitä pienemmäksi tämä ero tulee. Että siihen niin vaikuttaa tällaiset asiat. Nämä on mielenkiintoisia näin tieteellisesti havaintoina, mutta niin kuin nyt tuohon, kun se kommentti vilahti sieltä ja varmaan te ehditte lukemaan sen, niin tämä päiväkirjan täyttäminen, niin kuka sitä vihtii tehdä kovin pitkään, ainakaan sillä tarkkuudella ja luotettavuudella, mitä se pitäisi tehdä. Ei varmaan kovin moni. Ja kyllähän siellä suuntaan antavasti tietoa tulee, niin kuin me nähdään, että karkeasti ne asiat pitää paikkansa. No, mitä liikkumisesta olisi hyvä tietää, jos me saataisiin niin kuin ideaalisesti tämä asia tehdä? Niin miten liikkuu? Eli pitäisi tietää nämä liikuntamuodot ja miten on paikallaan. Millä teholla liikkuu? Eli mikä on se intensiteetti, kuormitustaso? Kuinka kauan liikkuu? Eli minkä kestoisia nämä liikuntajaksot on? Ja milloin liikkuu tai on paikalla, eli miten se sijoittuu siihen päivään. No missä liikkuu, eli mitkä on ne paikat, missä käy ja miksi liikkuu, eli minkä vuoksi tekee, mitä silloin milloinkin tekee, tekeekö sitä kuntoilun vuoksi, onko se asiointiliikuntaa, työhön liittyvää liikuntaa ja näin. Nämähän olisi kaikki kivoja tietoja saada. No mites toi kiihtyvyysmittari sitten toimii tässä. Nyt voisi heitänkö, että onko tämä idealismia tämmöinen touhu. Voitte jo sitä tässä miettiä vauhdissa. No olisiko tästä kiihtyvyysmittauskoko vai kiihtyvyysmittausko ratkaisu? No kiihtyvyyttä kun mitataan, niin kiihtyvyyssignaalilla silloin aina niin kuin silloin suunta ja suuruus jokaisen ajanhetkenä, kun sitä kerätään. Se on tuommoinen pikkuinen komponentti, mitä me nyt tässä käytetään. Mittari, kun pistetään tuohon vyölle vaikka tai johonkin, niin siitä tulee tämmöistä signaalia, että tässä on niin kuin askeleita tulee tämmöiset. Ja me sitten tehtiin semmoinen Henrin kanssa semmoinen selvitys, että minkälainen
parametri, kun tuosta kiihtyvyyssignaalista lasketaan, niin erottelee erityyppisiä liikuntoja parhaalla tavalla. Ja se oli sitten tämmöinen mean amplitude deviation, MAD, että me lyhennettiin se. Se on yksinkertainen laske ja se erottelee tosi hyvin erilaista liikuntaa. Ja tämä me sitten valittiin niin käyttöön tähän omaa hommaa ja mä näytän nyt ihan esimerkkeinä, että miltä se kiihtyvyyssignaali näyttää, kun tuossa nyt kävellään hitaasti, eli tämä nopeus on 3,4 kilometriä. Eli tuo signaali nyt ei kauhean paljon tuolta nouse, lisätään vauhtia. 6,5 kilometriä tunnissa, niin näette, että tuo signaalin piikki nousee. Mennään hölkkään. Vajaa 10 kilometriä edelleen nuo kiihtyvyyspiikit nousee ja signaalin tulee muotoon. Sitten mennään 15 kilometriä tunnissa 3 tonnin cooperivauhtia. Siinä on sitten jo noin kiihtyvyydet on melkein 8 kertaa tuo maanvetovoiman kiihtyvyys, ne hetkelliset piikit. Eli näette, että tuo nousee. Että tämmöinen jalan tehtävä liikunta, niin se pystytään mittaamaan tosi nätisti. Vaikka tuossahan ei vielä mitään laskettu, että tuossa on vaan noin signaalit. No me tehtiin sitten semmoinen koe tuolla Vierumäellä, missä oli semmoinen valojännisrata, että se kiihtyi se vauhti koko ajan niin pitkälle kuin jakso mennä. Ja nopeus, ja, tai katsottu millä nopeudella mennään, ja sitten on tuo määräarvo ja sitten on suora hapenkulutus, niin vauhti kun lisääntyi, tuo määräarvo nousi hyvin lineaarisesti ja samoin hapenkulutus nousi. Ja tämä sitten niin kuin sai meidät sitä miettimään, että pystyisi tuosta hyvin ennustamaan hapenkulutusta, sitä kiihtymäarvosta näin jalan tehtävässä liikunnassa. Ja se toimii yllättävän hyvin nämä yksilölliset selitysosuudet, jos katsotaan, että tästä määräarvosta ennustetaan sen hetkistä hapenkulutusta, niin ne vaihteli 87% 99%, eli melkein täydellinen suora yhteys siinä. Ja myös samalla lailla, että tämä määräarvohan korreloi hyvin sykkeen kanssa. Sitä mä en tässä näytä, mutta että niin tällä tavoin mittaamalla kiihtyvyyssignaalia, niin pystytään määrittelemään sen hetkinen energiankulutusarvo metteinä. Ja ketkä, niin methän on, sanotaan semmoinen, eli tämä perusaineenvaihdunnan moninkerta, niin se on semmoinen yksikkö, minkä varmaan jokainen, joka niin liikuntakentällä toimii, tietää, mitä se tarkoittaa. Ei tarvitse puhua mistään kaunteista, ei tarvitse puhua mistään milligeestä, mutta jos puhutaan metistä, niin se varmaan, ettei sen hetkinen energiakulutus metteinä, niin se on varmaan hyvin ymmärrettävä. Eli tältä pohjalta niin saadaan tämä metarvo laskettua kiihtyvyyssignaalista. Me sijoitetaan se mittari vyötärölle ja se on periaatteessa se on tieteellisesti paras paikka mitata yleisesti liikuntaa. Se ei välttämättä ihan sen käyttömukavuuden kannalta ole paras, mutta sitä me niin käytetään. Ja tuossa on nyt muutamia eri mittareilla tehty ja tuossa on tuo kaupallinen suuruus aktigraafi tuolla ylimpänä. Sitten tämä mittari, mitä me käytetty täällä, se vanhempi valli, mutta ihan vastaava mitä nykyään. Sitten on ranteessa pidettävä laite. Samalla henkilöllä on ollut koko päivän, niin nopeasti kun katsotte noita, niin onhan ne nyt suurin piirtein samanlaisia. Mutta jos sieltä sitten ruvettaisiin katsomaan niitä yksityiskohtaisesti, että millä energiatasolla mennään. Ja sitten tuolla tulee tuommoinen yksi jännä paukura täältä, näin, mitä ei ole näissä lantiomittauksissa ollenkaan. Et siinä on kättä käytetty johonkin tarkoitukseen. En tiedä mihinkä, mutta että kaikista korkeimmat energiankulutukset siinä, mutta se ei näy tuolla lantiossa mitenkään. Että tämmöisiä, niin on niin pieniä vivahdeeroja, mitä näissä mittareissa tulee, mutta sitten kun katsotaan isossa mitassa, niin jos käytetään eri mittareita ja vertaillaan tutkimuksia, niin tulokset ei ole vertailukelpoisia. Eli pitäisi käyttää samaa mittaria, samoja analyysimenetelmiä koko ajan, jotta ne tulokset olisi vertailukelpoisia. Tämä on se oma haaste näissä mittareiden käytössä. Eli nämä tulokset voi vaihdella paljonkin sitten, jos käytetään eri mittareita. No sitten se toinen asia olisi kiva tietää, että milloin ollaan paikallaan. Me voidaan tällä samalla mittarilla se tehdä, kun katsotaan, me tiedetään, että maan vetovoima
ja sen vektorin suunta on vakio. Se osoittaa maapallon keskipistettä kohti. Se on fakta. Se on fysikaalinen fakta. No, liike tapahtuu pääsääntöisesti pystyasennossa. Eli tarkoitetaan kävelyä, juoksua, tällaista. Voihan joku ryömi ja kontata, mutta että koitetaan pysyä niin kuin yleisimmissä käytännöissä. Ja sitten mittaria pidetään vakiopaikassa ja vakiosuunnassa, niin me pystytään näistä kiihtyvyyssignaaleista määrittelemään, missä asennossa se mittari on, laskemaan. Ja siinäkin me tehtiin sitten tämmöinen eksperimentti, missä oli 30 ihmistä. Suorittivat tämmöisen arvotun radan, missä oli seisomista, tuolilaistumista, jotain pientä puuhastelua, seisten tai istuen, tai sitten kävelyä, makaamista. Ihan nopalla arvottiin tämmöinen setti, minkä henkilö teki. Ja sitten mitattiin tätä kiihtyvyysmittaria tuossa lantiolla, niin katsottiin, mitä sieltä tulee. Tässä on nyt, nähdään, kun kävelee, niin tulee tuo normaali korkeampi arvo, mikä nyt vastaa sen vauhtista kävelyä. Ja sitten määritettiin tämmöinen kulma tälle mittarille, angle for position estimation, niin siinä sitten nähdään, että miten se muuttuu eri tilanteissa istuessa, sitten kun maataan täällä. Tällä pystytään erottelemaan, missä asennossa se mittari on kunnakin ajahetkenä. Eli saadaan selville, seisooko, istuuko vai makaako ihminen vai liikkuuko se. Eli nämä asiat saadaan tuosta kiihtyvyysmittarista irti. No kuinka hyvin tämä onnistuu sitten? Eli jos nyt vedän nämä kaksi asiaa yhteen, niin tämä liikkuminen eri tehoilla, eli annetaan tämä energiankulutusarvo ja paikallaan olo, kehon eri asennot, niin nämä voidaan tunnistaa tuommoisen 90% tarkkuudella jopa ihan kenttäolosuhteissakin. Eli me tehtiin vertailu, sitten pistettiin reiteenkin tämmöinen, mitä pidetään standardina sitten niin kuin kehon asennon määrityksessä, niin 90% tarkkuudella tämä pystytään tekemään. Ja samalla, jos me mitataan se signaali koko ajan, niin me pystytään tämä ajoittamaan 24/7. Milloin tapahtuu mitäkin, missä asennossa ihminen on milloinkin. Tuommoisella tarkkuudella, mikä on oikein hyvä. Ja näihinhän näin sitten nämä meidän niin kuin kunnon karttatutkimus perustuu tähän täysin. Ja samoin ne aikaisemmat, mitä on tehty Terveys 2019 Liidussa. Kaikki on tehty tämän pohjalta. Eli kun me näin tehdään se, tuossa on sitten minulta vähän aikaisemmasta elämästä, mitä mä tein aina päivät, oli tuommoisia suurin piirtein, että aamulla fillarilla töihin, sitten täällä näkyy tämä päivä, toimistopäivä, takaisin töihin ja jotain, villalla joku jonkin sortin lyhyt lenkki vielä. Ja täällä nyt näkyy kaikki, koska kävi syömässä, koska viipyi kahvihuoneessa viipyi tuon verran aikaa. Ja kaikkihan tuolta niin kuin tunnistaa, että nämä voivat olla kiinnostavia tietoja, mutta sitten päivän aikana niin kuin käytännössä ei tapahdu mitään. No sitten mikä tuo intensiteetti oli, ja mä nyt sanoin, että mä aion paljon lujempaa, mitä tuo 6 metriä antaa ymmärtää. Tietystä liikuntamuodosta tuon intensiteetin määrittäminen ei ihan täysin onnistu, mutta niin kuin liikunnaksi, jos me puhutaan tuosta vähintään kohtuukuormitteisesta liikunnasta, niin kaikki tämmöinen menee siksi. Mutta sitten jos haluttaisiin yksityiskohtaisesti arvioida, että mikä on se kuormitustaso tai rasittavuus, niin se ei ihan näillä menetelmillä onnistu. No kun me pystytään tämä tekemään näin yksityiskohtaisesti, niin sitten me voidaan erilaisille tyypeille tehdä näitä profiileja. Tässä on nyt esimerkkejä. Täällä on joku kaveri, joka on vetänyt aamulla kunnon lenkin 11 metriä. Sillä tasolla, mutta sitten nyt käytännössä tehnyt mitään muuta sinä päivänä. No sitten tuossa on tuo äskeinen mun tekemä juttu. Ja sitten täällä on tämmöinen levoton sielu tai mikä tämä on, mutta ei paikallaan pysy ollenkaan, että koko ajan puuhaa jotain. Ja sitten tämmöinen, joka on passiivisesti, että me autolla on tullut toimistotöihin ja lähtenyt sieltä pois. Ja jaettuna sitten tämä punainen on se paikallaanoloaika. Eli tämä kunnon lenkin vetänyt on kaikista liikkumattomin. Ja sitten tämä, joka nyt ei käytännössä oikeastaan perinteisessä mielessä ainakaan olisi niin kuin täyttänyt mitään liikuntasuosituksia, niin on kumminkin kaikkein aktiivisin. Koko ajan liikkuu ja sitten täällä
mikä on tällä passiivisesti liikkuva toimistotyöntekijä, niin siellä on paikallaan ollaan hyvin paljon. Ja sitten kun me tiedetään nämä, että miten ne on jakautunut eri päiville, niin voidaan määrittää, että paljonko siellä on tätä kevyttä kuormitusta, kohtuu kuormitusta, rasittavaa liikuntaa, kuinka pitkiä jaksoja, paljonko niitä on kertynyt, miten on sijoittunut eri puolille päivää. Eli hyvin saadaan hyvin niin kuin monipuolinen kuva siitä. Numeroita tulee hemmetisti, jolloin niiden hallitseminen vaatii tietynlaisia analyysejä, mutta tätä kautta me saadaan hyvin monipuolista tietoa. Suht luotettavasti. Eli jos nyt katsotaan, onko tämä kiihtyvyysmittaus ratkaisu siihen, mitä minä sitä idealismia heitin, niin mitkä näistä ei toteudu. Liikuntamuotoja ei pysty niin kuin näillä keinoilla määrittämään, mutta se liikkuminen, milloin sitä tapahtuu, karkeasti teholuokittelulla pystytään tekemään, eli se MVPA, vähintään kohtuukuormittinen liikunta, me pystytään määrittämään luotettavasti. Kuinka kauan liikkuu, se me pystytään määrittämään. Milloin liikkuu tai on paikallaan, eli miten se sijoittuu tähän kellonaikaan, se pystytään tekemään. No, kiihtyvyysmittauksella me ei tietenkään tiedetä, missä liikkuu ja miksi liikkuu. Sitähän sieltä ei pysty tekemään. Mutta sanotaan hyvin paljon, me saadaan jo tästä tietoa, eli pelkästään tällä kiihtyvyysmittauksen perusteella yhdellä mittarilla. No sitten, jos ihan heitän tähän loppuun tämmöisen, olisiko tämmöinen ratkaisu, että olisi tämä kiihtyvyysmittaus, syke ja kepsi, kaikki käytössä, nämä kolme mittaria, me tiedettäisiin, missä liikutaan, mikä on se syke, eli tiedettäisiin rasittavuus. No tästä me saataisiin jotain, ja tätä periaatteessa voitaisiin tehdäkin, mutta kiihtyvyysmittarilla pelkästään me saadaan selville kumminkin jo, missä asennossa roppa on silloin, kun me ollaan paikallaan. Ja kun jalan liikutaan, niin tiedetään hyvin tarkasti se, että millä teholla liikutaan. Ja jalan liikkuminenhän on suurin ajallisesti liikkumisen muoto, mitä me tehdään. Tämmöinenkin, ihan jos ajatellaan tätä koko settiä, kaikki laitteisto on olemassa. Tämä olisi periaatteessa realistinen vaihtoehto, mutta näillä laitteilla yleensä ei sitten kestä akut juurikaan kauaa. Että jos siinä vain muutaman päivän niin sitten joudut latailemaan, niin ainakin mua rupesi ärsyttämään semmoinen. Ja sitten toinen on se, että käyttäisikö ihmiset näitä näin, tällä pieteetillä, mitä tämmöinen edellyttäisi riittävän pitkän aikaa. No, kiihtyvyysmittaukset, mitä mä olen tehty, niin viikko kaksi onnistuu ihan hienosti. Että ne palautusprosentit on todella korkeita, että se toimii hyvin, mutta kyllähän saataisiin kyllä ihan tämä upeasti tehtyä, mutta mä uskon, että tätä vielä kovin lähiaikoina tehdään, että mennään näillä kiihtyvyysmittareilla nyt jonkin aikaa ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tässä tämä lyhyesti, kiitoksia.